Näin, tällaisia Jumala tekee. Se on ihana, ihana kuulla, että hän pelastaa. Ja kuinka meidän ajatuksia, niin kun Leena tulee puhumaan, niin hyvin mä otan vähän viemään aikaa, mutta se mikä sydämelle tuli, niin Paavalin kirje Efesolaisille. Paavalihan lähetti näitä paimenkirjeitä eri seurakuntiin ja Efeson seurakunta oli monissa ongelmissa, koska siellä oli juutalaisia uskoon tulleita, jotka oli ympärileikattu ja sitten oli pakanakansoista uskoon tulleita ja hyvin monesta yhteiskuntaluokasta ja tuohon aikana se oli myöskin melkoinen ongelma. Ja sen vuoksi Paavali kirjoittaa tämmöisen kehoituksen Efesolaiskirjeen 4. luvussa. Ja se varmasti tänäkin päivänä pitää paikkansa, koska me tulemme niin erilaisista lähtökohdista ja tarvitaan myöskin tervettä oppia ja opetusta. Niin kehotan siis minä, joka olen vankina Herrassa, teitä vaeltamaan niin kuin saamanne kutsumuksen arvo vaatii, kaikessa nöyryydessä ja hiljaisuudessa ja pitkämielisyydessä, kärsien toinen toistanne rakkaudessa ja pyrkien säilyttämään hengen yhteyden rauhan yhdyssiteellä. Yksi ruumis ja yksi henki, niin kuin te olettekin kutsutut yhteen ja samaan toimoon, jonka te kutsumuksessanne saitte. Yksi Herra, yksi usko, yksi kaste, yksi Jumala ja kaikkien Isä, joka on yli kaikkien ja kaikkien kautta ja kaikissa. Mutta itse kullekin meistä on armo annettu Kristuksen lahjan mitan mukaan. Kehoittaa. Sehän on ihan armolahja siellä myöskin. Luettelossa löytyy kehoittamisen armolahja. Paavali käyttää nyt sitä tässä ja myöskin kirjoittaa tosi rohkaisevia sanoja siitä, kuinka tulee kärsiä toinen toisiaan kaikessa nöyryydessä. Ja niin kuin kutsumuksenne arvo vaatii, kun ajattelee, että Pietari kirjoittaa siellä, että et ole kullalla ettekä hopealla lunastetut turhista isiltä peritystä vaelluksesta, vaan Kristuksen kalliilla verellä. Eli se kutsumuksen arvo, niin se ei ole ihan pieni. Hän antoi koko elämänsä, hän antoi henkensä ja vuodatti verensä meidän kaikkien puolesta. Ja sitten Paavali kirjoittaa, että säilyttäkää hengen yhteys. Eli kun ihmiset tulee uskoon, niin se hengen yhteys tulee. Se tulee Jumalalta. Jumala vaikuttaa sen hengen yhteyden. Olet varmaan se kokenut, kun sä tuut johonkin seurakuntaan tai tapaat uskovan, niin se on välittömästi se hengen yhteys. Tai sitten ei ole ollenkaan. Mutta Jumala vaikuttaa sen. Ja nyt Paavali kehoittaa, että pyrkikää säilyttämään. Eli se on meidän tehtävä myöskin säilyttää hengen yhteys. Vaikka kuinka erilaisia olemmekin, niin silti se hengen yhteys kannattaa. Ja niin kuin Paavali sanoi, että pyrkikää säilyttämään. Se on niin kuin halu puhaltaa yhteen hiileen. Sitten hän sanoo, että yksi usko. No, yksi ainoa usko, joka pelastaa. Usko Jeesukseen, Kristukseen. Ilman sitä meillä ei ole mitään toivoa. Vaikka uskontoja on kuinka monia ja mitä on maailma nyt täynnä. Ja ihmiset hakee ja etsii sitä rauhaa ja lepoa. Mutta ainoastaan yksi usko Jeesukseen, Kristukseen. On se pelastava usko. Joo.
jakeessa 6 hän sanoo yksi Jumala ja kaikkien isä. Meillä on taivaallinen isä. Ja se Abba isä, joka pitää meistä huolen, meistä jokaisesta, joka on kätensä auraa laskenut, joka on elämänsä Jeesukselle antanut, niin taivaallinen isä on meidän yhteinen isä. Hän haluaa meistä pitää huolen. Sitten Paavali kirjoittaa täällä jakeista 11 ja 12 samaa lukua, Efesolaiskirjeen 4. luku. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, tehdäkseen evankelistoiksi toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumeen rakentamiseen. Eli Paavali tuo sen seurakunnan nyt esille, kuinka tärkeä se Jumalan seurakunta on ja ne Jumalan valinta. Jumala niin kuin erottaa itse kunkin eri tehtäväänsä, niin kuin Leena on erottanut evankelistun tehtävän. Ja hän on väkevä ja voimallinen siinä ja hän on innokas. Ja niin kuin Vesa on erotettu tänne paimeneksi ja siinä myöskin minä olen niin kuin mukana, niin se on kuin Jumalan teko. Se on Jumala, joka erottaa. Ja minkä vuoksi? Sen Kristuksen ruumiin rakentamiseksi. Seurakunnan parhaaksi. Ja itse kutakin jokaista Jumala haluaa käyttää, koska me olemme seurakunnan. Olemme Kristuksen ruumiin jäseniä. Niin kuin Paavali kirjoitti Timoteukselle, että seurakunta on totuuden pylväs ja perustus. Eli se on valtava Jumalan salaisuus, Jumalan seurakunta. Ennen kaikkea tietysti meidän tulee tulla uskoon, mutta sen jälkeen myöskin se uskovien yhteys, niin me tarvitaan sitä. Ja Pietarillehan Jeesus sanoi, että kun hän tämän seurakunnan perustaa, niin se on sitä Tuonelan portikaa ei voida. Eli se on niin välttämätön ja väkevä ase Jumalan kädessä, Jumalan seurakunta. Muistan, kun tämä evankelista Sure Tehättinkö kertoi, kun hän oli tavannut vasta uskoon tulleen innokkaan nuoren uskovaisen, joka oli sanonut, että hän on nyt ihan vapaa. Ja hän on vapaa myöskin seurakunnista, hän haluaa olla täysin vapaa. Niin Sure oli minusta vastannut hyvin, että totta kai sinun tulee olla vapaa, mutta ei koditon. No, kun ajattelee, minkälainen koditon on, sehän on tuolla kadulla. Ei ole kotia, ei ole suojaa, ei ole turvaa sillä tavalla niin kuin seurakunnassa on. Että meni näköjään seurakuntasaarnaksi, mutta se on kuitenkin tärkeä, äärettömän tärkeä. Eli jos sinä et vielä kuulu johonkin seurakuntaan, niin mä kehotan, että tulet myöskin uskovien yhteyteen. Koska siellä saadaan opetusta ja kasvatusta ja kaikkea sitä, mitä me jumalisuuteen tarvitaan. Jeesuksen nimessä. Aamen.